tuolla torstaina alkavat playoffit. Tervetuloa mukaan. Ja ensi viikon torstaina. Ensi viikon torstaina ensimmäinen puoli välierä. Samana aikaa se varmistuu, että IFK on A-juniorit menevät sinne finaaliin. Tuleeko sitä Joker tulla HPK vastaan? IFK vaihtaa maalivahtia maaliin meidän pihan Janne, eli Jan Lundell. Ja Jan Lundell vaihdetaan maaliin. Ja kyllä vähän viittaa siihen, että Jan Lundellin jää hyvä sottelu. Ja hyvin lukee Matikainen tilannetta. Jan Lundell saa hyvästellä vielä. Rakkaat fanit. Ja kyllä sieltä kuuluu samat tien Janne huudot. Lundell, joka on erittäin suosittu IFK-faneen keskuudessa. Hyökkäystä heittää lakia kuin Laaksolle ja näin tullaan. Hyvä veto lähtee, mutta Jan Lundell nappaa sieltä ensimmäisen torjunnan ja yleensä on aivan haltioissaan. Johan tuli rehellisyyden nimissä sanottava. Ja Sinikan viimeinen mainoskatko tälle iltaan ja kyllä tämä alkaa olla nyt taputeltua kauraa. Lukemat 5-2. Ilmeisesti niin, että Jan Lundell sitten lopettaa pitkän uransa sitten tähän kauteen ainakin sellaiset. Sitten tämä vähän vaikuttaisi. Tässä vähän on. Ja IFK on viidenteen maaliin. Lisätään toinen syöttäjä. 60 Jan Lundell. No niin, ja IFK viidenteen maaliin. Sitten Jan Lundell saa myös syöttäpisteen. Ja näin on peli jälleen käynnissä. Forsland. Jumala syttyi halli. Tähän asti lähes tulkoon hiirehiläinen halli. Oli revetä liitoksista, kun Jan Lundell komennittiin maalisulle. Virallistikin ruutuun. Sitten nappaa Lundell hyvä jalkatorjunnan. 6.31. Siinä vielä vähän Lundellin tyylinäytteitä. Niin 6.31 jäljellä ottelu päättyy. Ihan viihdyttävä peli tästä sitten kuitenkin saatiin. Kyllä Pentu Matikainen on selvästi silmää. Showmies. No niin, ja siellä räppylä käsi heilattaa kuin Cobran hanska konsanaan. Tästä koko parhaana päivinään. Siinä vielä vähän tyylinäytettä. Ja näin. Lukemat pysyvät 5-2. Ja siellä uudestaan tuo tolmasen torjunta. Ja Jokerit HPK A-junnojen välierissä mennyt jatkoajalle 1-1 lukemista, kerrotaan sen myös tämän. Siinä sitä oltaisiin. Söderholm, hyvä avaus Söderholmilta, nää lähtee Sommervuori vauhtiin, Redenbach on mukana, Redenbach katsoo, oi, komeasti pelattu tilanne, mutta siihen pääsee viime hetkellä HPK post väliin. Ja Lundell tulee vastaan ja joka kerta kun Lundell koskee kiekkoa, niin yleisö innostuu. Redenbach. Sitten tulee Jokelalta puolestaan huolimaton kuiskaisu ja siihen pääsee Lehikoinen väliin ja purkamaan. Sommervuori. Anteeksi Jokela, painaa kiekkoa päätyyn. Ei nyt oikein muuten välttämättä tätä ymmärtäisi tätä ratkaisua. Nyholm. Peli kans Tappara. Jyri Marttisen maalilla 5-0, lumierät. Eli peli kans on sarja kakkonen, Kalpa voittaisi runkosarjan ja IFK on sitten kolmas. No. Pari sekuntia vielä. Näin on homma taputeltu.
5-3. Voiton ottaa IFK ja palataulullekin tuli jo. Seuraava kotiottelu IFK Jokerit torstaina 22.3. kello 18.30. Ja silloin veikkaanpa, että homma räjähtää käyntiin. Ja aika tuli kuuma ottelupari on varmasti luvassa. Huhhuh. Näin on tämä ilta saatu tässä pikkuhiljaa pakettiin ja ei muuta kuin vielä mennään ailujen kautta. Lähdetään odottelemaan sitten playoff-kamppailuta. Ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta kaikille ja oikein leppoisaa torstai jatkoa. Se on moi! Kaksi viidestä ja Reva. Ja kolme viidestä ja Treesjärvi-Vell, ja ravintolan alueensa tarjoaa piivitilkko parhaalle pelaajalle. Töylän torille lähtee ilostamaan tarjolle Redeba. Ja ravintolan ketju Markkina palkitsee ottelun nälkäisimmän pelaajan. Nälkäisin pelaaja tänä iltana Jan Lundell. IFK kiittää teitä kaikkia seurasta. Me tapaamme playoff-tunnelissa viikon kuluttua. Silloin ensimmäinen puoliväliä ottelu IFK Jokeri. Kello 18.30. Nyt turvallista kotimatkaa ja hyvä yleisö. Muistakaa tuo kätevä ajoreitti uimastadionin kautta, koska Aurora kohdalla on työmaa. Eli kaikki paikat oikealla ja uimastadionin ohi. Vielä kerran Jan Lundell. IFK Makkaralla tuli teille, niin että tästä sisäni vetkaa yhdessä pelotmatsen IFK Jokerin kokonaan alkoi prettiin. Hän en ole enkoon mieltä, hän on Jan Lundell. Mielestäni Henrelle saa katko heille.